Hei, arvoisat nettivideon katselijat. Kuvaa sen nyt video. Ettei mahdollisesti paremmat laitteet omaavat kolleganne pääsisi teidän kustannuksellanne nauttimaan seuraavasta esityksestä, olemme lisänneet taustalla häiriöitä tuottavaa kohinaa. Taas se on tossa. Kuka on tossa? Taas toi on tossa. Aina samassa paikassa. Toi laite. Se on lattialla sekin ennen pitkään. Tähän saisi näköjään... Mä siirryn käyttämään muuten tätä videokuvauskameraa. No kato, nyt, täällä pystyy paukuttaa. Jos se tekee 64480 ja vähän pakatumpana kuin tämä pakkaamaton avi, joka on postimerkin kokoinen, niin se on sit siinä. Mut kun tässä on 256 kortti nyt. Niin, tässä näin. Nyt sillä kuvaa perkele 10 minuuttia. Joo. No sikikainen kortti sisällä vaan, niin sillähän kuvaa jo... Mitä se sanoo, että sulla on minuutteja jäljellä? 15. No niin, sille tekee ruokavinkin niin kuin ei mitään. Yhteen palaa. Ja sitten vetää se diväkseksi saatana, niin se on suhteellisen pieni kirja. Niin, taikka se melkein se... Mut tuolla vitun toisella kamerallahan saa minuutin klippejä, niin, jos otat isolla... postimerkkiä ja pakkaamatonta. Niin, jos otat postimerkkikuvaa, niin se on 3 minuutin klippi ja sitten poikki. Tällähän saa vittu hyvät ruokavinkit tehtyä. Niin, pistä siihen. Vaikka useampikin kanen kortti, niin vaikka vähän hernekeittoakin keittää, niin... Ne on vaan 20 vittu kappaleen. Ei kato, kun pistät standille sen, niin sähän saat kato tehtyä alusta loppuun saakka vaiheelta. Kuplalta kato, sä saat sen ruoan valmistuksen suoraan kato.